Really good.
viimeiset keikat, koska firma meni nurin. Toivottavasti jatkuu. Mutta kaikkihan me tunnemme turkulaiset. He ovat äänekkäitä ja mukavia ihmisiä, vai mitä? Miten sä oot, Oulu? Lähteekö teistä enemmän ääntä kuin turkulaisista? Ja sit pitää kokeilla, nyt ei oikeesti vähän sitä ääntä. Äsken ei aika hyvä, vähän lisää. Oletteko valmiit? Sit mennään. Tämä yhteenlaskettu yleisö näillä muilla keikoilla.